Jasper Pääkkönen, Leijonasydän elokuva on nyt ensi illassa, niin minkälaisilla fiiliksillä sinä olet täällä tänään? Tietysti mahtavat fiilikset, leffa on valmis. Mun mielestä leffa on mahtava, se on todella hyvä. Kaikki ennakkoyleisöt ja leffafestariyleisöt, jotka on sen nähnyt, niin on siitä kovasti tuntunut tykänneen. Sen takia mä ehkä uskallankin kehua sitä, koska palaute on ollut niin innostunutta. Ja nyt on tietysti sit aika vähän juhlistaa sitä, että elokuva on valmis ja Valkokankaalla. Mitä sä toivot, että kun leffasta lähtee katsoja, niin mitä sille pitäisi jäädä käteen? Mitä sä toivoisit, että hänelle jää käteen? No, musta tuntuu, että tämä on ennen kaikkea kuitenkin elokuva rakkaudesta. Tämä on niin kuin elokuva miehen ja naisen välisestä rakkaudesta ja isäpuolen ja pojan välisestä rakkaudesta ja veljesten välisestä rakkaudesta ja näiden kaikkien rakkaustarinoiden kohtaamista ongelmista ja esteistä. Ja se, mitä mä nyt olen kuullut yleisön kommentoivan, on ollut se, että he on ollut kauhean yllättyneitä siitä tavallaan elokuvan lämmöstä ja toiveikkuudesta ja sitten toisaalta niin kuin innoissaan siitä, että elokuva on ehkä niin kuin saanut heidät itsensä itse ajattelemaan omia ennakkoluulojaan. Ja sitten toisaalta, että tässä elokuvassa niin kuin uskalletaan myös nauraa. Tämä on myös lämmin elokuva, jossa on paljon komediallisia elementtejä ja naurua ja lämpöä. Mä en enää edes muista, mitä sä kysyit, mä aloin vaan. Hyviä pointteja. Hei, mä kuulin tätä huhua, itse en ole elokuvaa vielä nähnyt, että siellä nähdään varsin rohkea kohtaus, niin menikö tämä ihan vanhasta tottumuksesta vai? Kyllä nyt elokuvassa jonkun verran on noita rakastelukohtauksia, tosin niissä ei paljasta pintaa juurikaan nähdä, mutta siitä sun pitää kysyä Peteltä ja Lauralta, koska mulla itselläni ei niitä kohtauksia ole. Rohkeita kohtauksia? No ei juuri. Niin, että se meni ihan vanhalla rutiinilla, toisin sanoen. No, en mä osaa vastata tähän mitään. Hei, kiitos Jasper Pääkkönen ja ihanaa elokuva-iltaa. Kiitos paljon.